Sehänpä testi Ikea wokkipannulla, oli niin halapa ne piti ottaa. Jotakin vileä suikaleita täällä on. Mikä nämä nyt onka? Tämmöstä sillä on joukossa, yksi siipuuli siellä on ja elisiä peruunoita ja keitettyjä porkkanoita ja ihane sekoituspussin loppuja. Ja tähän oikeastaan muuta pitkin laittaa. Niitä potuutta vähän pienemmäksi. Nää on liukas pannu. Idea sai siitä, kun katsoin kun kudeitakin. Teki evää. Se oli siis samanlainen. Sillä mainittiin, että Ikeasta löytyy tämmönen. Mitä oli edes kallis. Alta 10 €. Mitähän tää oli? Taisi olla 89 kruunua. Muistaakseni. Tämäkin on Ikeasta Pasilla. Ikea, hyvä kauppa. No ihan hyvä mun. Vähän tarvii ennen paastinpanulla väännellä näitä. Ne on pitkin. Sopii paljon enempi tätä tavaraa tähän. Hyvä ostos oli. Kannattaa katsella YouTubea. Täältä löytää hyviä vinkkejä. Ja se siinäkö se muhiin. Tulee ihan hyvä. Osta nyt kansi ostaa vielä tähän. No, seuraavan kerran sitten. Jaksa aina tätä kannaa. En mä oikeastaan oo tehnytkään uunissa riisiä ja kannaa. Se on niin yliarvostettua. Ja se on niin hyvä. Niin joskus voi tehdä, mutta oli jotakin muutakin. Vokki vihaneksi jos ollut pussillinen, mutta ei viittinyt nyt sitä tähän laittaa. Pitähän joku päivä sen. Näin. Hyvää tästä tulee. Näihin kuviin täältä tähän. Se ammuu.